Sinivalas on ennen kaikkea näytelmä perheestä. Ja sen lisäksi on näytelmä muutoksen pelosta ja siitä, miten me toisaalta sekä odotetaan että toivotaan, että pelätään muutosta. Me ollaan pyritty rakentamaan tästä esityksestä visuaalisesti ja tarinallisesti ja näyttelijän työllisesti mahdollisimman rikas esitys, joka pitää sisällään sekä tämmöisiä live-elokuvan keinoja että sitten myöskin ihan perinteisempääkin näyttämöilmaisua. Yksi Sinivalaan tämmöisiä keskeisiä kysymyksiä on, että voiko ihmiskunta kääntyä kadotuksesta kohti jonkinlaista kirkkautta ja tosiasioiden hyväksymistä.